Hyvää päivää Indersin kuulijat. Käydään tällä videolla läpi Next Gamesin kuulumisen. Yhtiöltä saatiin tänään puolivuotisraportti ulos. Haastattelussa toimitusjohtaja Teemu Huhtanen. Kiva saada Teemusta taas haastattelua. Terve Atte, hienoa olla täällä. Mites jos alkuun käytäisiin läpi, mites teidän ensimmäinen vuosipuolisko meni? Joo, meillä meni H1 itse asiassa niin kuin meidän odotukset oli. Eli kyllä me ollaan aika tyytyväisiä siihen H1:een. Niin kuin highlightina ehkä on se, että nyt se kannattavuudelle on löytynyt se pysyvä taso, että jo ensimmäisestä kvartaalista niin kuin viime vuodelta 2020 me on pysytty EBITDA, eli käyttökate positiivisena. Ja se on tosi tärkeää meille, koska niin kuin me on kerrottu, meillä on tosi paljon investointeja ja resursseja menee uusiin peleihin. Niin kyllä se, me ollaan tosi tyytyväisiä siihen, että me on pystytty todistamaan, että millä tasolla voidaan koko firmana toimia. Ja sitten jos miettii sitä meidän julkaisutoimintaa, eli live-pelit, niin onhan ne aika hyvällä katteella, jos mietit, että No Man's Land on koko ajan yli 30%, käyttökate 32, kun se oli nyt viimeiksi, ja Our Worldissa se kehitys on oikeaan suuntaan, sitä tiimiä pienennetään, niin sielläkin päästään ehkä 20, niin eli julkaisutoiminta, jo olemassa olevat pelit toimii tosi hyvin. Sitten tämä Anti, joka me tehtiin kevään korvilla, niin sehän kerrottiin, että me halutaan varmistaa, että tietyt uudet tuotteet, lisenssit ja niin poispäin saadaan ja tehdään. Ja se meni oikein nappiin, eli me tuplattiin meidän tuotekehitys 3,6 miljoonaa verrattuna siihen vertailuajankohtaan. Sitten oli nämä aineettomat hyödykkeet, sitä kautta nousi myös. Eli tehtiin tavallaan, minkä takia se pieni Anti tehtiin. Sitten meillä on se henkilöstöstä mä sanoinkin jo, että se siirtyy hyvin vahvasti uusiin tuotteisiin ja löydetty se taso, miten näitä nykyisiä pelejä pyöritetään. Ja ehkä niin kuin tärkeimpänä sit se konfidenssi, kun nyt on nähty, miten Stranger Things niin kuin on toiminut noissa testimarkkinoilla ja Blade Runneri, niin me pidettiin se meidän outlookki samana koko vuodelle, että sitä 40 miljoonaa liikevaihtotasolla tavoitellaan. Joo, mennään noihin teidän uusiin peleihin, kun niitä tässä on jo koko vuosi kuumeisesti odotettu markkinoille. Niin jos aloitetaan vaikka siitä Blade Runnerista, niin se on nyt ainakin tuolla Iso-Britanniassa on yksi päämarkkina. Siellä julkaistu, niin mikä on ollut alustava vastaanotto ja mitä on seuraavat askeleet pelisuhteen? No se on itse asiassa aika hyvä ollut, että niin kuin Britanniassahan sitä ei vieläkään ole julkaistu sillä lailla, että nyt alkoi tasainen investointi käyttäjähankintaan, vaan vielä niin kuin mainitsin, niin siinä on muutamia niin kuin pelillisiä asioita, jotka pitää niin kuin fiksata ja tuoda vielä pari pelimoodia siihen mukaan. Eli vieläkin ollaan siinä testaus- ja niin kuin optimointivaiheessa, mutta on se lupaavaa, että se, niin kuin ne arviot, eli pelaajien arviot, on siitä hyvin positiivisia. Sitten tuo niin kuin ränkkäyssijatkin löytyi top 10 RPG-peleissä ja muuta. Sillä on hyvin paljon myös vahvoja signaaleja. Samaan aikaan, niin kuin sanoin, niin me investoidaan UA:han niin kuin ihan tämmöisenä piikkeinä ja sitten katsotaan, miten ne kohortit toimii. Ja niin kuin sanoin, vielä on fiksattavaa, mutta kyllä me niin kuin tänä vuonna sille varsinaisen päämarkkinoille eli Jenkkeihin se peli ollaan viemässä. Joo. Mites sitten Stranger Things sen osalta, ainakin kasvuodotukset on tälle vuodelle hieman korkeammat, niin mites siellä? On ehdottomasti joo, ja kyllä me ollaan oltu siitä rehellisiä. Ja nythän se peli on muun muassa Kanadassa, joka tietenkin on aika hyvä benchmarkki, miten jenkit voi mennä. Ja sieltä tulee kyllä tosi positiivista viestiä. Ja edelleen Kanadassakin, niin se on aika maltillista se meidän käyttäjähankinta, investoinnit ja ennen kaikkea, mitä me nähdään, niin markkinointinäkökulmasta siellä on hyvinkin lupaavia, koska se on niin iso IP, ihmiset tuntee sen, se vaikuttaa sitten siihen, että miten se performanssi, eli millä niin kuin halukkuudella sitä ladata ja halutaan pelata, niin siellä on paljon niin kuin lupaavia juttuja. Ja niin kuin sanottu, niin tämä odottaminen on hirveätä, on se myös mulle, on se varmasti sijoittajille, mutta odottaminen on hyväksi. Eli niin kyllä me opittiin sitä Our Worldista, että jos sä puristat liian niin kuin mahdottoman asian kanssa, että pakko laittaa ulos siksi ja, niin ei se välttämättä niin kuin hyvin mene. Ja nyt meillä on niin kuin tosi hyvä fiilis siitä, että miten me on saatu tehdä tätä. Ja Netflixin kanssa on kaikki mennyt hyvin, että kyllä me ollaan niin kuin aika luottavaisin mielin sen pelin suhteen. Jes, eli vielä tunnuslukujen mukaan julkaisu sitten tässä
toisella vuosipuoliskolla. Joo, joo, ehdottomasti. Ja niin kuin sanoin, niin tämä ala on kehittynyt tosi paljon, että tämmöiset niin kerralla globaalisti App Storeen tyyppiset jutut on kyllä jo aikoja sitten ohi. Ja niin kuin, jopa niin kuin päämarkkinoiden osalta niin tämmöisiä, että ensin voi mennä vaikka Androidille ja sitten iOSlle ja näin poispäin, niin kyllä me nähdään, että se niin kuin tulee olemaan vaiheittainen. Ja sitten meillä on niin kuin uskomattomia mahdollisuuksia, vaikka se season 4 alku ja joulu ja monet muut asiat, jotka on niin kuin hyvin isoja tälle IP:lle, jotka antaa meille joka tapauksessa organisia käyttäjiä ja mahdollisuuden sitten investoida enemmän. Että tavallaan sitä katsotaan kahdesta näkökulmasta. On se tietty perustekeminen ja sitten nämä isot eventit, jotka sitten voi nostaa ihan kunnolla sitä ihan eri tasolla, sitä peliä. Olette tosiaan nyt alkuvuodesta investoinut uusiin peliprojekteihin melko paljon, niin pystyykö vielä yhtään raottamaan, mitä siellä kehitysputkessa on näiden muiden projektien lisäksi? No, siis mä oon niin ylpeä näistä meidän työntekijöistä ja koko tiimistä, että me on saatu ihan huipputyyppejä nyt mukaan ja tietenkin kaikki, jotka on ollut alusta saakka. Ja siellä on hyvin selkeitä näkemystä, että minkä tyyppisiä pelejä pitäisi tehdä. Ja ehkä niin kuin firmana niin kuin me mietitään sitä siitä näkökulmasta, että mehän on tehty jo tietyn tyyppisiä pelejä, joissa on paljon osaamista ja on todistettu, että siinä genressä osataan tehdä, niin varmaan me mietitään jotain sen tyyppisiä tai johdannaisia, mutta samaan aikaan niin on myös tervettä ottaa vähän enemmän riskiä tietyllä osa-alueella ja katsoa ehkä myös uusiakin genrejä, että näitä pelejä, muistat mitä me sanottiin, vajaa 20 on jo testattu näitä konsepteja. Voi olla, että säkin oot jonkun nähnyt tai et, jos oot pelaillut, että niin kuin, ei me ole niitä hirveästi yritetty myös salaillakaan. Toivottavasti nyt niin kuin ihmisetkin tottuu siihen, että erilaisia aiheita kokeillaan koko ajan. Ne, jotka oikeasti sitten niin kuin sen datan puolesta pärjää, eli niillä on potentiaali, ne menee eteenpäin. Ja se on sinällään aika raaka tietenkin se prosessi, että jos ne ideat ei lennä, niin ei niihin kyllä sitten enää investoidakaan. Mä oon niin kuin tosi tyytyväinen siitä, että se on nyt semmoinen niin kuin prosessi, joka perustuu faktoihin ja kuitenkin se luovuus on siinä alussa. Niin kyllä ne sieltä sitten tulee, mutta samaan hengenvetoon ollaan tässä opittu, että liian aikaisin ei nyt kannata puhua, koska sit säkin oot kysymässä koko ajan niistä tietyistä spesifisistä jutuista, että nyt me ajatellaan niin, että ne on siellä testissä ja niitä vedetään koko ajan eteenpäin, että niihin voi kiinnittää huomiota tai sitten olla kiinnittämättä, mutta ihan hyvältä se vaikuttaa. Kyllä. Teidän kumppani Netflix kertoi nyt myös laajentavansa mobiilipelaamisen puolelle, niin pystytkö yhtään vai, että onko tällä vaikutusta esimerkiksi tähän Stranger Things-yhteistyöhön tai avaako se mahdollisesti muita yhteistyömahdollisuuksia tulevaisuudessa? Joo, siis se edelleen Netflix on ollut meille aivan loistava kumppani ja sen varmaan näkemyksen jakaa kaikki meillä Next Gamesilla, koska se on niin kaikilla tasoilla se yhteistyö. Ja se, että he on nyt niin kuin laajentanut näihin peleihin tai tulee laajentumaan, niin ihan fantastinen homma ja on se tosi mielenkiintoinen nähdä tuommoinen globaali peluri, jolla on yli 200 miljoonaa tilaajaa jo nyt, niin mitä kaikkea ne voi sillä tehdä ja niin kuin, mitä se tarkoittaa sitten niin kuin vaikka Next Gamesin tapaiselle firmalle, niin totta kai se on nyt sitten uusi mahdollisuus, uusi platformi, minne pelejä viedä ja onhan meillä aika hyvä yhteistyö ja syvä tällä hetkellä, että en mä sen pidemmälle lähde sitä niin kuin spekuloimaan, että mitä se heille tarkoittaa. Meidän näkökulmasta se on tietenkin mahdollisuus. Ja sitten ajan kanssa niin kyllä me kerrotaan, jos on just niin kuin siihen liittyen jotain uutisoitavaa, mutta monella tapaa hieno asia koko alalle, että hekin on nyt mukana. Sitten vielä loppuun nosteen näkymistä. Pidit tosiaan ennallaan se 40 miljoonaa liikevaihtotavoitteen tälle vuodelle, niin jos sitä ruvetaan tuosta ynnäilemaan lukujen kautta, joo, niin se hyvin voimakasta kasvua vaatii tuossa nyt toisella vuosipuoliskolla, niin haluatko vielä loppuun summerata, että miten tämä kasvu on tarkoitus saavuttaa? Joo, ilman muuta, jos sä niin kuin katsoo noita nykyisiä Walking Dead-pelejä, niin onhan siellä joulua ja niin kuin tämmöisiä high season ja muuta, mutta ennen kaikkea ne on nyt hyvin ennustettavia ne pelit, eli niiden suhteen me ollaan confident, toki ne ei riitä nyt siihen 40-12.4, niin siinä on vielä tekemistä, mutta se meidän tekeminen on ollut kyllä nyt analytiikkavetosta jo tosi pitkään, ja siis se on niinku tavallaan päivittäistä analyysiä siitä, että mitä
ne luvut tarkoittavat, niin kun mennään eteenpäin, ja mitä pitää tapahtua, jotta ne tavoitteet niin saavutettaisiin. Ja kyllä se on nyt niin hyvin tarkkaan mietitty, että mikä on se todennäköisyys, että se pystytään saavuttamaan, ja sen takia meillä oli se usko, että ei meidän tarvitse sitä Outlookia muuttaa. Ja olet ihan oikeassa, totta kai siellä pitää sitten tulla kasvua niin ennen kaikkea Stranger Thingsistä, ja sen suhteen, niin kuin sanoin, nyt on ollut Kanarikin auki ja muuta, että me nyt nähdään nyt sitä, että mikä se potentiaali siinä pelissä on, ja sitten se tulee vaatimaan investointeja, siitähän niin kuin se on päivänselvä, mutta samaan aikaan niin kuin se tavallaan se kerroin siitä, että paljon myös orgaanista on mahdollista saada näyttää aika lupaavalta, että so far so good, ja niin kuin meidän mallinnuksen mukaan se on mahdollista, ja siksi sitä ei menty muuttaa. Toki asioita pitää onnistua ja tapahtua, mutta nyt tässä on ollut kyllä niin kuin aika hyvä tekemisen meininki niin kuin ihan sieltä H1:ltä tähän saakka. Sen takia me ollaan siitä confident. Kiitos Teemu haastattelusta. Jäädään erittäin suurella jännityksellä seuraamaan näitä loppuvuoden pelijulkaisuja. Kiitos Atte.